Moi, mä oon Sara. Mä oon Rafa ja mä oon Oliver. Pienen lukion edut ja suuret mahdollisuudet odottavat sinua täällä Opinkoja ykkösessä. Me toimitaan Parolan keskustassa ja täällä opiskeleekin 170 tulevaisuuden tekijää. Me aloitettiin uudessa rakennuksessa vuoden 2026 alussa. Tää uusi lukiorakennus on todella viihtyisä ja toimiva. Meillä on just sopivasti tilaa ja kaikki mitä tarvitaan. Vai mitä, Rafa? No just näin. Me käydään ruokailussa vieressä Juteni keskuksessa, mutta sinnekin kävelee vain muutaman minuutin ajan. Yhteisöllisyys on meille tärkeää ja tilat tukevat sitä. Opiskelijoilla on täällä oma keittiö, jossa voi pitää taukoa ja syödä eväitä. Opinportailla järjestetään erilaisia tilaisuuksia ja hengaillaan. Meiltä löytyy 8 luokkaa ja nyt me ollaan täällä Kemian labrassa. Lukion erikoisuus on lasitettu terassi, jossa voi opiskella ja viettää aikaa. Opiskelijat ovat kuvailleet uutta lukiota sanoilla tyylikäs, Moderni Ja selkeä. Tervetuloa Parolan lukioon!